No niin, terve taas. Tota, tänä aamuna tuli huomattua, että mulla on 26 tilaajaa. Mä alunperin perin luulin, että se jää johonkin 15 tai jotain tämmöistä, mutta mä ollaan päästy nyt yli 25. Jos päästä sinne 30, niin mä voisin tehdä jotain vähän spesiaalimpaa siihen, mutta mä halusin nyt kiittää teitä vielä tässä. Tässä erikseen, kun mä en oo Mä en oo muistanut kiittää teitä tästä asiasta, niin... Mä tiedän, että jos mun kaveri on tilannut mut kolmella käyttäjällä erikseen. Ja niin poispäin, mutta... Et pistäkää nyt oikeasti tää kanava tilaukseen siitä. Se on teille kato ilmasta. Se ei maksa teille mitään ollenkaan. Mäkin laittaisin itse itteni tilaukseen, mutta <laughs> mä en pysty. Mutta no jaa, että me nähdään sitten ensimmäinen videon parissa, jossa taas arvostellaan näitä trailereita, kun se risto räppää yöhaukka traileri. Julkaistaan vissiin tänään. Pituut julkaistaan. No, taas varmaan vaan jäljittävästi myössä. Kuten elokuvan spektri ikärajoitus, joka pitäisi tulla joku lippuja myydään. No, arvaako tullut? rumpojen pärinää. No vittu ei! Mua nyt hirveästi ne ikärajoitukset kyllä paljon kiinnosta, paitsi sitten jos ne on 18. Sitten mua voi kiinnostaakin. Mut K16 ei nyt mua mitenkään kovin paljon haittaa. Sitten mä kyllä sen kattoo, se on 16. Niin kauan kun se on alle 18, niin mä menen sen kattomaan. No mut jaa. Tästä tuli aivan vitun pitkä. No jaa, mut jaa, tästä tuli aivan vitun pitkä, että. Tulisikohan se mun kyyti tässä piakkoin, että. Ja mut nähä. nähä ensi videossa. Vit... Mä. Äh, mä soitan sinne. No jaa, nähään ensi videossa, moro.